Pirokit-stadionilla ilta hiipuu pikkuhiljaa. Nyt ollaan viimeisellä etapilla. Santtu Salmi. Oliko eka liigateede nyt? Joo, se oli ihan ensimmäinen liigateede. Ja komea koppi olikin, ei siinä mitään. Mitkä fiilikset noin muuten? Vastus oli tänään vähän ehkä hepposempi, mutta mitä jäi mieleen? No vastustaja nyt, se pisti kyllä hanttiin, mutta ei ollut ehkä sieltä sarjan kovimmasta päästä, mutta se maalista tuli kyllä tosi hyvä fiilis, vaikka sekin aika helpoksi jäi, kun korneri oli jossain kadoksissa, mutta hyvä fiilis silti jäi. No mä katoin kanssa sen, että siinä kohtaa ei korneri ollut paikalla, että mäkin ajattelisin, että voisi aivan hyvin niin kuin heittää sinne. No mitäs jatkos? Nyt on pari viikon tauko, mitä tehdä? Nyt on pari viikon tauko ja ensi heinäkuussa me lähdetään täältä osa U20-ikäisistä tuonne Italiaan Bolognaan EM-kisoihin. Mikä sorotukset sieltä kauheasti voittoi? No tietenkin lähdetään sinne voittamaan, mutta odotan paljon, mutta meillä on tuossa ensi juhannusperjantaina sieltä eka treenit, niin näkee sitten, minkälainen porukka siellä on kasassa. Okei. Okay. No hei, onneksi olkoon sulle ekas TD:stä, ei muuta kuin tsemppiä jatkoa ja ottakaa Italiasta paljon päänahkoja. Kiitos, kiitos. Nyt on vieraana Kari Leivo ja Kotkasta. Mitkä ensimmäiset fiilikset? No ainahan tämä päähän ottaa, kun häviää, mutta siis sanotaan näin, että kyllähän tämän joukkueen niin kuin sellainen pikkuhiljaa jotain oppivatkin, että nythän ensimmäistä kertaa mun mielestä on se futiksen ääniä, että se blokattiin ja taklattiin vähän se, että oli semmoista, että kyllähän meillä oli yli 10 jätkää pois kipeänä ja sitten kun on jenkit ollut loukkaantuneita ja tämmöistä, niin kyllä tämä on ollut aika raskas nämä 3-4 eka peliä, mutta niin mennään mitä on, ei tämä niin kuin sinänsä ole ihmeellistä, että kun jätkät oppisivat niin ja näistä joka hommasta vähän eteenpäin. Joo, niinhan ne jotkut valmentajat sanoo, että sitä joko voittaa tai oppii. Ja nyt tuli oppia, mutta ei, mun mielestä ihan hyvää tekemistä toisella puolella varsinkin, niin teillä on aika hyvät running backit siinä ja jaksaa vaan jurruttaa, niin kyllähän sitä tulostakin tulee. Ja toki nyt oli tosiaan, näytti vähän kapealta rosteri, mutta nuoria kavereita ilmeisesti mukana ja kaiken puolin, niin rosteri on kumminkin semmoinen, että sillä kestää tulevaisuudessakin mennä. Joo, ja suurin osa jätkistä on sellaisia, mitkä pelaa ekaa kertaa. Eihän ne uudessakin käynyt tässä kentällä suurin osa, niin tässä niin kuin tämähän on ympyröiltä heti mikä vähän erilainen. Ja silleen kiva nähdä, siinä on niitä nuoria säilejä, mitkä rupeaa pelaamaan pikkuhiljaa niin kuin paremmin ja paremmin. Kyllä tämä, niin kuin, ne, varsinkin linjahan nuori jätki suurin osa, että kyllähän niin kova koulu, että kaksi hyökkäyksellinenkin tuohon kaksi kovaa jenkkiä siihen eteen. Ja luojan kiitos, Sako keivu pelaamassa, se on ollut vielä hirveämpää tuo homma. Mutta niin kuin, mutta tuo toinen puoli on ihan kiva, kun siihen vähän vaihtui Krokolakin puolustuksen ja mietin sitten se vähän niin kuin tasottui, niin se oli vähän niin kuin silleen edes, pystyy edes tekemään jotain ja saa vähän nauhaa, että tekee niin kuin oikeita asioita. Kyllä, kyllä. Joo, ja vähän erilainen puolustus kuin monella muulla. Että no, itsehän sä oot 3-4, 3-5, ehkä joskus harrastanut enemmänkin, mutta tää on meillä moitittu kovasti tää 3-4-5, että tää ei ole hyvä juttu, mutta kyllä se nyt kumminkin jollain lailla on toiminut, kun liiga vähiten annettu pisteet. Ja kyllä mä sanoisin näin, että se on sellainen, jos et osaa pelaa, se on hyvä, ja sun on oikein miehistö siihen, mutta niin kuin, kyllä mä oon vähän on syyllinen tähän, että tää nyt meni tähän taas. Mä ehdotin tätä tuossa viikolla, kun muutenkin joka vähis jätkisi linjamiehistä. Ja me on kumminkin nuo linebackit on ollut ihan hyviä, kun ne vaan ei ole ikinä pelannut tuommoista hommaa. Että ne vähän jo lähtö, niin kuin positiot oli sellaisia ensiksi ekapuojaa, kun noin syvällä ja aika kiinni. Sitten lähden linjaan, niin sitten tuli just niitä lyhyitä heittoja siihen sisärissuille ja jätkät huonoissa kulmissa juoksee perässä. Ja toiselle puolelle, kun levitettiin niitä, niin sitten niitä lyhyitä heittoja enää tuli ihan niin paljon, että ne pääsi niihin peleihin justiin nää ulkopuolella linebackit sitten. Joo, no ei, mutta tämä oppia tulee paljon. Mikäs, kuka täällä on seuraavaksi nyt sitten? No meillä on taas Porvoo, että päästään kotikentälle silleen, että kun mähän kotoisin sieltä, niin sinne päästään pelaamaan, mutta mä en itse asu enää siellä, että se on silleen. Ja kyllä se mulle on aina tärkeä paikka pelaa, että ei siitä pääse mihinkään. Okei. Ei muuta kuin hei tsemppiä jatkoa ja hyvää kotimatkaa. Kiitos samoin. Tämä on aika kiva käydä. Moi. Kiitos, moi.